Näillä meikellä mennään tänä aamuna, tai oikeastaan aina. Ei mitään ihmeellisyyksiä. Pienten vaatteet tänne, pistetään vähän dinopaitaa ja punaista pöksyä ja pingviinimekko ja täpläpöksyä ja sitten on loiri, joka himoitsee tätä pienten lelua täällä. Retu nukkuu täällä ja... Noi, Retu nukkuu vaan. Joo. Täällä on pikkuukko herännyt ja hänet minä nostin jo kertaalleen pois tuolta, mutta hän kiipesi takaisin tuonne pinnasänkyyn nukkumaan. Ja 2 V:tä vähän keljuttaa tuo herääminen ja sieltä tulee jo eskarilainen alakertaan ja yläkoululainen lähti sinne. Ja mulla on siellä noin matto märkänä. Nopeasti käytiin hakemassa maitoa. Olisi S-Markettiin menty, mutta S-Marketissa oli joku tietyöjuttu siinä, niin me ei olisi päästy. Niin mä käytiin sitä K-Supermarketissa. No niin, olemme kotiin tulleet ja... Alkaa tää huusollin raivausoperaatio taas. Täällä on keittiö, aamun kaikki sotkut. Tämä yrittää laittaa imuria päälle. Kaikki sotkut vielä. Ihanaa. Siis täällä on niinku leivänmurut ja kaikki. Täällä Olkkarissa on minkä sellainen tilanne täällä on. Tää ei oo paha. Ei oo paha ollenkaan. Toi on hoitolaukku tuo tuossa. Joo, mutta näin paljon löytyi heti tuossa vaatteita, kun kuleskelin, niin vaatteita. Mutta nyt aloitetaan raikkoon tämä huusholli tässä kuntoon. Mä pyykkiä on tummia pitää pestä. Tummat pitää pestä ainakin. Oho, mä laitan väärinpäin. Hyvää minä. Noi. Joo, se on ihan ääriään myöten täynnä. Eli koht puoliin silleen, mäpä pistän ton koneen päälle. Otapa se lähemmäksi siihen. Niin. Joo, meillähän... Täällä on vaaleita tässä sekassa. Eli meillä piti olla esikoisella hammaslääkäri äsken 8 aikaan. 7:30 aikaan soitetaan, just kun olin saanut tiittiksen puettua ulkovaatteisiin, niin mulle soitetaan, että se lääkäri ei on ilmoittanut, että on poissa. Eli olisiko tullut kipeäksi tai jotain. No ei mitään. Mä äkkiä vaan esikoiselle, että joo, että katoppa, että monetako lähtee linja-autoa, että pääset sitten opiskelupaikkakunnalle. No se lähti 3:08. Niin se pääsi. Mä kävin viemässä sen sinne linja-autoasemalle, Linkulle, ja se pääsi nyt sinne. Amiskalle. Joo, kiva tämmöset. Ensin tuli peruutuspaikka meille tosiaan torstaille. Eilen soittivat ja että huomenna olisi aika ja sit se perutaan aamulla. Voi. No joo, mutta mä pistän ton pesukoneen päälle. Otetaanpa vänissiä. Oli sen verran tahrasia vaatteita, että nyt on laitettava, että ei jää tahrat. Mitäs me sitten laitetaan? No, ehkä me ainakin pesuainetta pistetään.
Siitä lähtee. Ihan täyskonnellinen. Parempi nyttä. Sukka on ilmaantunut ja Masa siellä, robotti siellä siivoo. Sitten laitetaan vielä puhas keittiöliinalle. Noi, nyt on siivottu. Hän imuroi siinä. Ja tada! Äiti nappaa tää sun sukaan täältä. Kello on 9:30 ja koti on siivottu silleen, että on toi robotti imuroi tuolla ja mä oon järjestellyt, siivonut keittiön, laittanut makkarin kuntoon, pyykkikone on päällä ja näin. Ulkona sattaa vettä, joten me keksitään tässä nyt jotain puuhastelua aamupäiväksi tässä sisällä. Ja näin, mutta nyt olen ansainnut minun kahvikuppini, kun sain siivottua. Jos joku on joskus miettinyt, kun meillä on melkein aina toi syöttötuuli tuolla pakastimen päällä tai pöydän päällä tai whatever ylhäällä, niin se on siellä ihan turvallisuussyistä, koska titti kiipee. Hän, joka romeltaa tuossa noita astioita juustohöylällä, niin hän on siis vuosi 4 kuukautta nyt ja hän kiipee tuohon syöttötuoliin. Se on muutaman kerran meinannut puota ja pari kertaa kerran se on kaatunut sen kanssa alussa. Joten hei, kiitos äidille. Yes, hyvä. Ihan just äiti laittaa sulle vähän jotain. Kello on vasta 9:30, mutta ei ole syönyt kuin pienen aamupalan tuossa, niin nyt pitää laittaa vähän vaikka voileipä sille. Niin tosiaan ihan turvallisuussyistä on toi tuolla ylhäällä, koska ei tuu muuten mitään, kun se ramua aina kiivetä sinne. Ja unohtui sanoa, että tänään on siitä ihana päivä, että ei ole mitään harrastuksia, ei ole mitään kuskailuja. No ainoastaan tuon esikoisen meno, mutta se nyt ei ole joka viikosta, vaan se oli nyt vaan tänään.
Mut ihanaa, saa olla kotona, ei tarvii niinku lähteä minnekään sitten enää illemmallakaan. Et 12 vielä loppu, 3 kertaa viikossa ne treenit loppu, että hänellä on nyt sit vaan tiistaisin. Sitten on keskiviikkona on ton nelosluokkalaisen tommonen futsal kerho, niin sieltä pitää käydä hakemassa. Ja no maanantaisin on se 14-vuotiaan se talutushommeli. Et muita semmosia kuskausjuttuja ei nyt onneksi ole. Ootpa sinä rakentanut hienon siihen. Sä oot sä laitettu, ettei se kaadu. Hienosti. No laitetaan kiinni. No ne. Tuossa. Noi. Au. Oho, nyt se irtos. Oh, hyppäs. Joo, laitetaan. No ne. Vieläkö sinä saat palasia siihen laitettua? Laittaa tuo tyttö istuu tuo. Seisoo tuo tyttö tuo. Prinsessa. Oho, nyt se irtos. Äiti auttaa. Oot, kato nyt se kaatuu koko juttu. Noi. Laitetaan tää väliin. Noi. Sitten. Noi. Se on kuule sen näköinen se torni, että se kaatuu kohta. Onko puhelin sulla siellä? Haloo! Näytähän puhelinta. Sellainen puhelin, joo. Pysyy se siinä. Nyt se kato hajoas koko juttu. Voi ei. Niin, uudestaan laitat. Hyvä. Joo, hyvät leikit vissiin oli, mutta tuota... Kukas nää nyt sit siivoo poikkea? Veikkaanpa, että ei oo muita kuin äiti, joka nää rupee siivoamaan täältä. Vielä mahtuu lounaan astiat tonne koneeseen. Pistän tommosen 6-5 ohjelman päälle. Emme kun tunti 0-5. Niin saan mun kahvipannun nimittäin nappasin sinne, niin saan sen takaisin itselleni vähän nopeammin, koska kunhan hän menee ihan kohta nukkumaan päiväunia, niin mä haluan sitten juua ne rauhan kahvit. Oletteko kuulleet sanon? Eli siis saisin juua niinku rauhassa. Joo, kohta. Joo, mut niin, joo. Sitten olisi taas vähemmän tip-top-kämppää. Voi tätä lapsiperhearkea. Ei voi mitään muuta kuin taas siivoamaan. Nyt pystyn tekemään ton mokkapalat, kun on tomusokeriakin. Jotta mä saan tehtyä teille tämän videon ulos asti tai niin kuin loppuun asti ja editoitua ja näin, niin tarvii ruveta puhelimen tyhjennykseen. Muisti loppuu kesken. Joo, nyt kaikki ylimääräinen tältä kuvat ja videot poikka.
Joo. Mokkapalat on tehty. Nyt odottelen eskarilaista ja kutosluokkalaista. Ne tulee kohta kotiin tuossa parinkymmenen minuutin päästä. Me ruvetaan syömään sitten mokkapaloja. Ulkona on edelleenkin tuommoinen vähän suttunen keli. Siellä tihkuttaa vettä. Me mennään ulos tuossa sitten, kunhan tuo rauhoittuu toi ilma. Se pitäisi joskus 2-3 välillä tulla paremmaksi tuon sään, että ei enää sateellissa. Mut joo. Mä luulen, että mä lopettelen tämän vlogin nyt tähän ja palataan taas jossain välissä seuraavalle videolle. Katsotaan, teinkö enää tällä viikolla. Nyt on siis torstai. Ja katsotaan, tullaanko viikonloppuvlogia vai ei. Ihan fiiliksen mukaan mennä. Joo. Kiitos, kun katsoit vlogia. Palataan taas. Moikka! Ai niin, ja hei, teitä yli 500 tilaajaa. 512. Ihan super paljon kiitos. Kiitos.